Vesien suojelukosteikoita on alettu rakentaa Suomessa vesistöjen ravinnekuormituksen vähentämiseksi. Kuusamon taajaman pohjoispuolelle valmistui vuonna 2012 Oivangin vesien suojelukosteikko. Kosteikko puhdistaa lävitsensä virtaavia runsasravinteisia valumavesiä laskeutusaltaissa, tulvaniityillä ja kasvillisuuden peittämillä matalilla puhdistusalueilla. Oivangin kosteikon happea veteen lisäävät hapetuspadot tehostavat veden puhdistusprosesseja. Ne tuottavat veteen happea ilman ulkoisen energian käyttöä. Lisähappi auttaa myös altaiden pohjille laskeutuneen fosforin pysymistä kosteikossa talven vähähappisina aikoina. Osa typestä poistuu mikrobitoiminnan kautta suoraan ilmaan. Mutkikkaaksi suunniteltu virtausreitti ja altaiden suuri tilavuus pidentävät veden kiertoaikaa kosteikossa. Pitkä viipymä edistää veden puhdistumista. Kosteikon rakentaminen on muuttanut maisemaa paljon. Ryteikköinen suoalue on muuttunut useiksi kauniiksi lammiksi. Kosteikolla on onnistuttu myös luonnon monimuotoisuuden parantamisessa. Alueen maisema-arvo on parantunut ja esimerkiksi vesilinnut ovat löytäneet alueelle.